Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen videon pariin! Mä ajattelin tällä kertaa ottaa muutaman ajatuksen meidän havaintokyvystä, siitä miten me tämä maailma nähdään, havaitaan ja koetaan, ja tämä nyt kulkee sellaisella otsikolla kuin tervehtynyt havaintokyky. Mä oon puhunut aiemmilla videoillani nyt useampaan kertaan anteeksi annosta ja irtipäästämisestä, ja mä tuon vähän lisää elementtejä tähän, joka ehkä helpottaa hahmottamaan sitä, että mistä mä puhun, kun mä puhun siitä irtipäästämisestä ja uudella tavalla havainnoimisesta. Ja tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä mun kanavasta ja näistä mun videoista, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, laita tää video jakoon sun omissa somekanavissa, jos koet viestin tärkeäksi, ja jätä totta kai lähtiessäsi kommentit, mitä ajatuksia sulla herää tämän videon teemoista? Monestihan sanotaan, että me koetaan tämä maailma sellaisena kuin me se havaitaan. Ja tämähän on ihan täysin totta. Mä olen puhunut tosiaan aiemmilla videoillani tuosta irtipäästämisestä ja anteeksi antamisesta ja siitä, kuinka meidän tulisi välttää sitä reagoitumista täällä maailmassa. Mun näkemyksen mukaan meidän kannattaisi pyrkiä kohti sellaista neutraalia tyhjää tilaa, jonka kautta me havaitaan tätä maailmaa. Tämä sama asia tunnetaan todella monessa uskonnossa henkisessä perinteessä ja maailmankuvassa. Yksi termisille on sen, eli rauhan tila, jossa me tätä maailmaa katsotaan. Ihmeiden oppikurssihan opettaa, että havainnoi maailmaa ohikulkijan silmin. Ja mitä tämä tarkoittaa? Ohikulkija pystyy aina säilyttämään tietyn etäisyyden. Hän ei ole sisällä siinä näytelmässä, vaikka hän todistaa sitä, niin hän katsoo sitä hieman ulkopuolisin silmin. Ja silloin kun hän pystyy säilyttämään tämän etäisyyden, niin hänellä säilyy Kyky katsoa sitä tilannetta neutraalisti. Ja joillekin ihmisille tämä voi näyttäytyä kylmyytenä tai tunteettomuutena, mutta silloin ihmiset sotkevat reagoitumisen ja tunteet keskenään, joilla ei ole mitään tekemistä viime kädessä toistensa kanssa. Koska Reagoituminen kiskaisee meidät mukaan näihin maailman näytelmiin ja silloin me ei enää pystytä määrittämään sitä, mille meistä tuntuu. Voisi sanoa, että meillä on kaksi eri havaintokantaa. Joko tämä maailma tapahtuu sinulle ja sinä olet semmoinen passiivinen matkustaja täällä maailmassa, jolle vaan tapahtuu näitä elämän näytelmiä. Erilaisia tilanteita ja ihmisiä tulee sinun polullesi ja sinä reagoit heihin jollain tietyllä tavalla. Ja sitten meillä on olemassa semmoinen laveampi näkökyky, jota minä kutsun hengen näkökyvyksi. Ja se tarkoittaa sitä, että sinä näet hieman erilaisessa perspektiivissä tämän maailman. Sinä näet sen itse asiassa hieman muuntuneen tietoisuuden kautta, jossa sinä kykeneet näkemään myös asiat toisten ihmisten silmin ja ylipäätään kaikki tilanteet paljon laajemmassa spektrissä ja paljon laajemmassa mittakaavassa. Monesti tähän muuntuneeseen havaintokykyyn tai muuntuneeseen näkökykyyn yhdistetään käpyrauhanen. Ja käpyrauhastahan pidetään meidän kolmantena silmänä. Se, mikä käpyrauhanen on ja mitä se tekee, se olisi ihan oman videon aihe. Mutta lyhykäisyydessään se on rauhanen, joka sijaitsee tuolla aivojen keskiosassa. Ja silmien kanssa yhteistyössä se säätelee muun muassa melatoniinituotantoa. Ja joka yö käpyrauhasesta vapautuu meidän kehoon DMTtä, eli NN-dimetyylitryptamiinia. Ja monestihan ajatellaan, että kun kolmas silmä aktivoituu, niin se avaa meillä näkökyvyn jonnekin hengen maailmaan. No toki voi olla, että ihminen kokee esimerkiksi selkounia, syviä meditaatiotiloja, mutta minä tuon nyt vähän erilaisen näkemyksen. Sillä kolmas silmä voi aueta myös hyvin lempeästi, jolloin se tuo meille laajentuneen tietoisuuden mukaan meidän katseeseen, jolloin me ei enää ainoastaan havainnoida tätä maailmaa reaktiivisin silmin, vaan me kyetään näkemään tämä maailma paljon paljon laajemmassa perspektiivissä. Olen käyttänyt tällaista sanontaa, että sillä ei ole väliä, mitä sinulle tapahtuu, vaan sillä, miten sinä siihen reagoit. Ja otan muutaman esimerkin. Tätä laajempaa näkökykyä voi lähteä myös ihan tietoisesti harjoittamaan. Rauhan tila on mielentila, jonka pystyy tavoittamaan, kun sitä lähtee vaan kokeilemaan. Ja otan ihan tämmöisen typerän esimerkin. Menen vaikka tuonne automarkettiin ja etsin parkkipaikkaa itselleni. Näen vapaan parkkipaikan ja joku toinen vie sen minun nenän edestä. Minä voin reagoitua, alkaa huutamaan siinä autossani ja antaa sen tilanteen syöstä minut totaaliseen mielenrauhan menetykseen. Tai minä voin ottaa sen saman tilanteen tyystin tyynesti, antaa sen asian olla, olla menettämättä omaa mielenrauhaani ja odottaa pienen hetken, kun seuraava paikka vapautuu. Ja itse asiassa tämä muuntunut havaintokyky muuttaa koko meidän kokemuksen tästä todellisuudesta. Koska tässä kohtaa me ei enää olla sodassa tämän maailman kanssa. Silloin kun me ollaan reaktiivisia, silloin kun me katsotaan tätä maailman näytelmää ainoastaan kokijan silmin reaktiivisilla silmillä, niin me ollaan jatkuvalla puolustuskannalla ja sodassa ympäristömme kanssa. Mutta kun me pystytään katsomaan tyhjällä, rauhallisella katseella tätä maailmaa, niin tämä maailma vain on. Ja jos haluat lähteä harjoittamaan nopeaa henkistä edistymistä, niin lähde harjoittamaan tätä reagoitumattomuutta sitä, että et lähde mukaan niihin tunneimpulseihin. Voit myös lähteä harjoittamaan hiljentymistä ja hiljentyminen yhdistettynä tähän rauhan tilaan on erittäin nopea henkinen polku. Sinä alat vaalimaan siinä kohtaa rauhaa sydämessäsi. Se, mitä meille täällä elämässä tapahtuu, sillä ei ole merkitystä, vaan sillä, miten me siihen reagoidaan. Mitä jos kaikki muut ihmiset, ketkä sinä kohtaat täällä maailmassa, olisikin sinun opettajia? Ne olisivat vanhoja tuttuja. Teillä voi olla sielusopimuksia keskenään. Sinulla on tämä tietty elämän käsikirjoitus olemassa. Ja ne ihmiset, jotka sinun elämään ilmaantuu, tekevät oman osansa siinä, että sinä toteutat sen elämän käsikirjoituksen. Mutta sinulla on itselläsi vapaus päättää, miten sinä reagoit niihin tilanteisiin. Mitä jos sinä näkisitkin sen ihmisen, joka on loukannut sinua opettajana? Sieluna, joka tuli antamaan sinulle. Tämän oppiläksyn, jotta sinä voisit käydä sen läpi. Ja tässä kohtaa kaikki viha, kaikki kauna, kaikki katkeruus siirtyy syrjään. Ja tiedän, että joillekin ihmisille ajatus kohtalosta on suhteellisen kammottava. Eikä kaikki voi olla ennalta lukkoon lyötyä. Oman näkemykseni mukaan tämä maailma on hieman kuin tietokonepeli. Täällä on tietyt rakenteet, tietyt radat, jotka meidän täytyy suorittaa, tietyt elämän oppiläksyt. Mutta se, miten se meille tapahtuu ja mille se meistä tuntuu, niin siihen meillä on täysi vapaus vaikuttaa. Joten ajattelepa elämää, jonka elät reagoitumisen kautta, tai elämää, jonka elät rauhan tilan kautta. Uskalla väittää, että se sama elämä näyttäytyy aivan erilaisena näistä kahdesta eri perspektiivistä. Tuo laajentunut näkökyky tuo myös sen havainnon, että minä en ole tämä keho. Toki minä olen ja koen olevani tässä kehossa tällä hetkellä, mutta minä olen paljon muutakin kuin tämä. Joten tästä laajemmasta perspektiivistä katsottuna maailma alkaa näyttäytymään aivan erilaisena. Ja myös se irtipäästäminen ja anteeksi antaminen helpottuu. Sanotaanko, että me ollaan vähän niin kuin radioita. Meissä on kaksi radiokanavaa. Minäkin Vaihtelen näiden kahden kanavan välillä varmasti tuhansia kertoja jokainen päivä. Mutta siinä, kun joskus olen katsonut tätä maailmaa tyystin reaktiivisin silmin, niin nyt minä tiedän, että minulla on valittavissa se toinen katsontakanta. Se tyystin rauhallinen hengen taso, joka tietää, että minulle ei voi tapahtua mitään pahaa. Minä olen aina siunattu. Minä olen aina rakastettu ja minä olen aina turvassa, niin kuin kaikki muutkin, jotka täällä minun kanssa ovat. Ja kun tuo viha ja hyökkävyys poistuu siitä maailmankuvasta, niin sinne vapautuu todella paljon tyhjää tilaa meihin. Koska se hyökkävyys, se viha, se on myrkky, joka me itse juodaan. Se ei tee meille hyvää. Ja kun me pystytään luopumaan siitä, niin meihin syntyy valtava määrä tyhjää tilaa. Ja siihen tyhjään tilaan pääsee virtaamaan vielä enemmän iloa, autuutta ja rauhaa, jolloin tämä meidän elämä muuttuu pikkuhiljaa todella riemulliseksi. Joten irtipäästäminen, tämä tervehtynyt havaintokyky, tekee sinusta hyvin onnellisen ihmisen. Joten suosittelen, että lähde harjoittamaan sitä. Se on kuin mikä tahansa taito. Sen oppii harjoittelemalla ja koko maailma muuttuu erilaiseksi. Täällä maailmassa voi olla mitä tahansa näytelmiä meneillään. Täällä voi olla valtaisia pandemioita menossa, Täällä voi olla sotaa, täällä voi olla turvattomuutta, täällä voi olla mitä tahansa. Mutta sinä et enää ole siinä tilassa, että sinä reagoisit niihin asioihin. Sinä pystyt katsomaan tätä maailmaa tyynen rauhallisesti silloinkin, kun tämä maailma on täydessä kaauksessa. Sinä pystyt katsomaan tätä maailmaa juuri sellaisena kuin se on, mutta se ei vie sinulta mielen rauhaa. Ja siinä vaiheessa tieto ei enää lisää tuskaa, vaan se lisää ymmärrystä. Sinä tiedät, miten tämä maailma toimii, mitä näytelmiä täällä on meneillään, mutta sen ei tarvi sysätä sinua rauhattomuuden tilaan. Joten suosittelen erittäin syvästi rauhantilan harjoittamista, tyhjän tilan ottamista, irti päästämistä ja anteeksi antamista. Se on polku hyvään ja onnelliseen elämään. Kiitos kun olet katsonut tämän pienen videon ja tähän loppuun mulla on sulle totta kai nämä samat pienet toiveet. Eli jos tykkäsit tästä videosta, niin paina tälle videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Laita tämä video toki jakoon sun omissa somekanavissa ja jätä tottakai lähtiessäsi pienet kommentit, mitä ajatuksia sulla herää tästä muuntuneesta näkökyvystä ja toivotko esimerkiksi, että tekisin tuon laajemman videon käpyrauhasesta eli tuosta meidän niin sanotusta kolmannesta silmästä. Ja mä kiitän kovasti, että olet katsonut tämänkin videon ja totean tuttuun tapaan, että Nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!